Päivää kaikille, mä oon Minehyppä ja päivää tänään me pelataan Minecraftia ja me aloitetaan Hardcore. Hardcore. Joo, ja sori tästä, mutta mä en saa mun tätä kuvaussoftwarea toimiin silleen, että tää olisi niinku fullscreenis, mua kärsyttää se. Eli teidän pitää nyt tottua tähän mun videolle, ellei mä saa sitä fiksattua minkä mä yritän kyllä tehdä. Mä yritän saada tän fiksattua. Mä haluaisin tän fiksattua. Mutta kun se ei aina tahdo toimia. Mutta no, pitää tällä nyt elää. Tää näyttää kyllä niin väärältä, kun mä oon niin tottunut kans pelaa fullscreenissa. Ja vitsit, miksiköhän tää ei toimi muuten tää mun kuvausjuttu toi fullscreenis. Pitää selvittää, mutta me voitais nyt mennä etsiin kylä. Jos tässä on kylä, niin hyvä on. Tykkäättekö te muuten mun skinistä? Mä tein tän itse joskus. Kauan sitten, en kyllä yhtään muista koska. Video settings. Yhtäkään, tuolla on kyllä. Let's go. 12. Noin tosta. Sitten toi tosta. Noin. No. Oi, että tuolla on kylää. Jaha. Mä seivasin vahingossa. No. Kaikki tolleen jokin puoleen väliin, niin hyvä on. Mutta joo, nyt me mennään tonne kylään. Ja voisi ehkä jopa jäädä asuu jo ihan tähän kylän viereen. Koska mä saisin helposti tehtyä jonkun perus starter rautafarminkin esim. Sekin olisi aika hyvä, jos sais heti rautafarmin alkuun. Ja sitten kertokaa mulle ihmeessä kommenteissa, että minkä pituisia videoita haluaisitte. Haluatteko jotain puolen tunnin videoita jopa, tai ihan vain jotain 10-8 minuutin videoita. Kertokaa. Mua nimittäin kiinnostaa. Että mua ärsyttää tää, kun tää on tää Windows. Mä haluaisin niin full screenin. Tekis kaikkien elämästä paljon kivempaa. Jopa muun. Oho, toi on aika hieno. Mutta me ei mennäkään sinne. Oho. Tuskinpä tuollakaan on mitään. Sorry. Tää on kyllä niin tämmönen kukkula kyllä. Kukkeli kyllä. Täällä mä en tainnut vielä käydä. No taas noikin. Noin. Joo, mä varmaan tapan Iron Golemin ja vois vähän nappaa tosta kyllä kiveä. No missäs tää koko menee? Hähä, luuli. Oi vittu. Tästä tulee kivaa. No. Mä tapan tän nyt.
No niin, nyt tää ja rautaa! Achievementti! Acquire hardware! Yeah! Oho, 5! Damn, that's pretty good. That's pretty good. Tää on oikeesti aika hyvä. Ja sen tehdään nyt taas hakku. Nopeimmat näin, kun mä tossa noin tein. Tää just rikoi mun hakun, joten... Joo, nyt mä hakkaan vähän tästä kiveä. En halua mennä tonne liian... Tuossa on vähän hiiltäkin. Mut en halua mennä tonne liian syvälle, koska sitten tulee kakat housuun. Ei vaan, en nyt sentää. Toi. Ja vielä 11 asti, se on hyvä. Ei mitään räniittiä. Toi tohon noin. 1 hiili. Mä sain just 1 hiilen. 1 hiilen. Mua pelottaa. Juoksee, run away. Ai, 2 sydäntä. Se seuraa mua, auttakaa. En mä tällaista tarvitse. Joo. Varmaan tekisin, mä voisin tehdä kämpän tähän johonkin lähistölle. Koska se olisi hyvä ja se olisi tosi lähellä spawniakin vielä. Voisi olla jossain tässä jopa. Joo, mä laitan tähän nyt taas mun jogeriruohot kasvamaan. No niitä ei paljon ollutkaan, mutta laitetaan nyt kaikki mitä on. No nyt se näyttää tyhmältä. Yes. Mutta kertokaa mulle kans jotain ideoita, miten mä voisin parantaa mun videoita. Ja siis muita tapoja kuin toi. Yritän saada fullscreen kuvauksen. Mä ehkä tiedän 1 tavan, mutta mä en tiedä toimiiko se kuinka. Mä testaan, kun varmaan kuvataan joku pikkupätkän silläkin tämän videon jälkeen ja katon vähän miltä se toimii, että onko se parempi kuin tää. Mutta joo, tässä on nyt tähän tulee meidän kämppä. Ensi videossa ihan varmaan ainakin rakennetaan meidän talo. Että mun ääni on paska. Laitetaan toi tohon. Mihinkä mä tarvitsen spawnipointtia, tai respawn pointtia, koska jos mä kuolen, mä en tuu takas. Mutta käydään hakkaan toi puu tosta. Tää toi puu. Se on lähempänä. Ei, kumpi on lähempänä? No, mä menen tänne. Aivan sama. Mutta joo. Hakataan tästä näin. Ja tästä näin. Puuta. Yes. Ihan ekana tehdään kilpi, koska sitä me tullaan tarttee. Ja muuten paljon. Koska kilpi, se on niin tärkeä Minecraftissa. Oota. Tehdään... Hakataan noin tosta. Laitetaan YKK, V6, 16. Voidaan tehdä tälleen. Saadaan kaikki just mahtumaan. Ja pum, meni täydellisesti.
Tehdään nyt tuohon vaikka arkku. Laitetaan sinne kaikki tällaiset suht koht tärkeät kammat, mutta joo, tää ei nyt tuttu oleen tän spesiaalimpi video, joten moi moi!